Oi oi, jos muuten haikailet menneiden vuosikymmenten tai tällaisten legendaaristen ralliautojen perään, niin tätä fiilistä tunnelmaa on aistittavissa täällä San Marinossa. 12 kerran järjestettävä Legend-rallitapahtuma niin tekee kyllä melkoisen aikahypyn tuolta 70-luvulta aina tähän päivään asti. Mutta eihän mikään tämmöinen tapahtuma nyt toimisi ilman nimekkäitä suomalaiskuljettajia. Rally Legend-kilpailun lähtöluettelo on kuin kurkistus suomalaiseen rallihistoriaan. Juha Kankkunen. Markku Alee. Harri Rovanperä. Harri Toivonen. Ja hetkonen. Jari-Matti Latvala. Mies on rallin legenda tapahtumassa. Onko näin, että mies on nimitetty legendoja joukkoon? Vai miksi olet täällä? Mä oon sen takia täällä, kun Luis Moja sanoi, että mä oon myös legendakuljettaja, kun mä oon kiinnostunut vanhoista ralliautoista ja vanhoilla ralliautoilla. Pääasiassa me ollaan täällä tietysti Volkswagen on tukemassa tätä tapahtumaa ja me ollaan ajamassa ajetaan tuolla Volvo VRC täällä nolla-autoa tuolla Legend Stars-kuljettajien ja sitten itse kilpailun välissä. Mutta siis makea fiilis ja mäkin pääsin vähän tässä Audi S1:stä kokeilemaan tuossa eilen. Tätä tähtiloistoa on siis esittelyssä 136 autokunnan verran. Kisaluokkia on 3. Historic-luokan A- ja B-ryhmät sekä VRC-luokka. Oman värinsä tapahtumaan tuovat myös Legend Stars-kilpurit ja nolla-autot. 3 päivää ja 14 erikoiskoetta. Suomalaiskuskien lisäksi lähtölistaa koristavat muun muassa Stig Blomqvist, Didier Auriol, Armin Schwarz ja Gianluigi Galli. Kippis. Suosio on taattu. Mikä tämmöisessä vetää puoleensa? No onhan tämä kaikki vanhat kaverit. Sitten on vanhat säännöt, että sä saat huoltaa tuolla pitkin missä haluut. Ja aika lepposa aikataulu. Ja jos katsot näitä autoja, niin kuin oot nähnyt, niin eihän näitä liikkeellä näe maailmassa missään muualla. Että onhan tämä niin kuin siinä mielessä jo tapahtumana tosi hieno. Millä autolla sä täällä sitten? Mä ajan Lanssialla, ihan 92 Lanssia. Että Markku ajaa niin kuin vanhemmassa kategoriassa, mä ajan siinä vähän uudemmassa, kun se loppuu jonnekin 923. Ja sitten VRC on tietenkin erikseen, koska niitä voi verrata keskenään. Et meillä on suomalainen suurin piirtein joka luokassa täällä ajamassa. Niin, ja entäs ystäväni Markku? No Alen on tuttu näky San Marinon Legend-tapahtumassa. Lisäksi hänellä on puolustettavanaan 2 peräkkäistä voittoa B-ryhmän historic-luokassa. Mä olin täällä ekan kerran 12 vuotta sitten, kun mä aloitettiin tätä, ja mä olin niin kuin vähän tässä puuhamiehenä, ja sitten mä häivyin täältä. Nyt mä tulin tänne 3 vuotta sitten Ilkan kanssa takaisin, ja siitä tää on sitten lähtenyt tämmönen pieni säätö. Minun oli luovutettava kakkoskuskin paikkani Markun luottokartturille Ilkka Kivimäelle. Jos minun ja Markun yhteistyö on kestänyt 5 vuotta, niin tällä kaksikolla on yhteisiä vuosia enemmän kuin minulla ikää. Me ollaan tehty yhteistyötä ihan 60-luvun lopusta lähtien. Että hän on, silloin kun hän oli kortiton pikkupoika, niin hän auttoi meitä huolloissa ja sen jälkeen sitten tuli mun ja velipojan kanssa niin kisoihin ja kun hän sai kortin, hän alettiin ajaa yhdessä eri kilpailuissa. Joo, eihän se mihinkään se mies on muuttunutkaan. Ei yhtään, ei yhtään. Sama on intohimo ja sama on vauhti. Markun ja Ilkan kisa-autona on tuttu ja voitokas, vuoden 1983 Lanssia 037. Tällä kaksikko ajoi 3 MM-osakilpailuvoittoon ja yhteensä 12 kertaa palkintopallille. Toihan on vähän niin kuin sanotaan tällainen rata-auto tänä päivänä. Siitä maettiin tuolla myös hiekalla, mutta kyllähän toi on niin kuin syntynyt asfaltille. Juuri. Joo. Et siinä on sanotaan tällainen slogan, niin että vanha auto, vanha mies. Sitten niin. Siinä niin kuin yhtälö on aika raju. No sanotaan, meillä on nyt 80-luvun auto, mutta siinä on paljon nykytekniikkaa. Ja se on kaikki mun mukavuudesta pois. Et mulla on vähempi tilaa siellä ja auto menee lujempaa. Ja limitit on vähän ylempänä nyt, että se muuttaa vähän meidän juttu, mutta se auttaa taas sitten Markku, että on helpompi ajaa, kun on kapasiteettia, että tarvitsee aina olla veitsikurkulla. Mutta eikö se ole nyt, sä oot nyt sitten 2 kertaa voittanut tämän rallin peräkkäin, että 3. haetaan? Joo, nyt yritetään, sen takia täällä ollaankin vähän, että kyllä tämä on, jos 3. tulee, niin sitten täytyy laittaa mietintää, että tullaanko tähän säätöön 2-3 vuoteen.